tippuu, viina se tippuu, vaan ei anneta kaikille. Annetaan reilulle hessulle vai anneta vallesmannille? Eikö siellä kuusen juurella paisteta lättyjä pannulla, vaan siellä keitetään sorrettu voimaa vannalla maitoa kannulla. Tippuu, tippuu, viina se tippuu, vaan ei anneta kaikille. Annetaan reilulle hessulle vai ei ennen korven kyydeleet kelvannut Suomen messuille, vaan hyvin ne kelpasi huvitukseksi monelle nuorelle hessulle. Tippuu, tippuu, viina se tippuu, vaan ei anneta kaikille. Annetaan reilulle hessulle vai anneta vallesmannille? Olen se pontikka poika ja mulla on tehdas korvessa. 15 litraa valmista viina ja uutta tippuu torvesta. Tippuu, tippuu, viina se tippuu.